Huomenta, Rupsin päävalmentaja Mikko Mannila. Hyvää huomenta. Siinä kävelee taustalla iloisia tulevia rupsilaisia ja Rupsin kannattajia. Mukava tämmöinen pieni piristys tuohon ennen huomista ottelua. Kyllä, kyllä nuoriso. Lapset lupas tulla kannustamaan peli. Ja sitähän huomenna ehdottomasti tarvitaankin. Kyllä. Mutta minkälaiset lähtökohdat on nyt valmentajan mielestä nyt näihin kenties kauden tärkeimpiin otteluihin tai suurimpiin otteluihin, mitä nyt kotimaisessa jalkapallossa pelataan? No joo, mehän ollaan pelattu tosi hyvä kausi ja meidän prosessi on mennyt hyvin eteenpäin. Me ollaan luotu nämä niin kuin asetelmat itsellemme, että me ollaan tässä vaiheessa. Ja se on niin kuin, se on onnistuminen. Mm. Ja nyt meillä on tietysti tämmöinen niin kuin finaali. Tämä on erityinen ottelupari tietyllä tavalla. Pelataan Pohjoisen herruudesta ja Oulu-Rovaniemi perinteisesti vähän jonkinnäköistä kissaa ennen vetoa aina. Kumpi on parempi tässä jalkapallossa, niin nyt sitä miten lähdetään kentällä ja sitten katsotaan, että mitkä ne sarjatahot on sunnuntain jälkeen, että kuka pelaa missäkin. Mutta muutenhan meillä on ollut oikein normaali tapa lähestyä tätä peliä, mitä ollaan tässä kauden mittaan tehty. Et valmistautuminen on ollut hyvä, meillä on ollut tarpeeksi aikaa siihen ja ollaan ton jatkosarjan loputtuun. Pari päivää ehdittiin palauttelee siitä valmistauduttu tähän ottelupariin hyvin. Niin just. Jos nyt ei ase Oulun peliin lähdetä pureutumaan, niin miten korostuuko tässä vielä edelleen, että lähdetään pelaamaan sitä omaa peliä vai kuinka paljon otetaan nyt vastustajaa huomioon? No aina kun me pelataan, niin meillä on keskiössä niin kuin omat vahvuudet ja oma tapa lähestyä siihen peliin. Totta kai ei me tällä kaudella yhdessäkään, ei edes harjoituskaudella harjoituspeleihin olla lähdetty silleen välipitämättömästi, ettei me vastustaja oteta huomioon. Ja totta kai se on otettu huomioon, heidän vahvuuksiin ja tapa pelata. Ja totta kai sieltä voi tulla myös jotain muuta yllättävää, se on aina mahdollista näissä. Ja eri skenaarioita katsottu, mutta toki meillä on niinku fokus ollut tosi paljon tässä niinku hetkessä ja tässä ekassa osa-ottelussa. Ja mitä haluat nyt kentällä nähdä? Se nyt ainakaan motivaation puutteesta ei nyt pitäisi olla kyse, mutta niin minkälaista peliä, minkälaista Rops? No joo, ei tässä varmaan kauden aikana motivaation puutetta ollut missään vaiheessa. Mutta toki meidän pitää niinku olla tosi yhtenäinen, puolustaa hyvin, meidän pitää onnistua niinku yhdessä eri pelivaiheessa todella hyvin. Pidä veikkaus liikajoukkuetta. Toki aina potentiaali, mutta asia on ollut tosi potentiaalisia hyviä pelaajia ja näyttänytkin tämän kauden aikana, että pystyy aika isojakin joukkueet kaatamaan ja tosi laadukkaita yksilöitä. Et kyllä meillä niin kuin, tosi iso savotta tässä on. Niin siinä elokuun suonenvedon aikana, niin taisi klubikin kaatoa siinä ase Oulun toimesta. Niin, kesällä jo siirtoikkunan jälkeen. Joo. Ja mikä sitten meidän tilanne noin pelaajien osalta? Terveystilanne ilmeisestikin ihan ok, mutta sitten viime pelin jälkeen ja se Adamsin pelikielto vähän mietityttämään, että miten ne nyt meni? Joo, Adams on tämä eka osaottelu pois. Ja muuten totta kai tässä aina pientä niin kuin sairastelua ja tuollaista ollut, mutta tilanne on muuten aivan hyvä ja hyvällä ryhmällä ollaan saatu valmistautua tähän ottelupariin. No okei. Okay. Ja kysytään vielä loppuun tälleen, että niin mitä erityisesti haluaisit huomenna kentällä nähdä, mistä olisit tyytyväinen, että jes, nyt meni hyvin? No, että meidän hyökkäyspeli soljuu lähes koko kauden, että me pystytään luomaan uhkaa. Uhkaa siinä vastustajaboksiin ja saadaan rakennettua maalipaikkoja. Ja me ollaan kumminkin onnistuttu suhteellisen hyvin niin kuin maaliteossa. Että oliko tuossa sarjassa 50 maalia vai mitä tehtiin. Se on ihan lähes 2 maalia per peli niin, ja hyvä tahti. Et samaa totta kai halutaan nähdä. No nyt kun tätä kuvataan, niin vielä on reilu vuorokausi se huomiseen peliin, niin mikä on joukkueella pelaajilla ohjelmassa, niin onko mitään etiössä ohjetta annettu? No totta kai ihan normaalit valmistautumisrutiinit, että valmistavat treenit pidetty ja sit on tärkeää saada ravintoa ja levätä ja fokusoitua, että ei tässä sen ihmeempää. No entäs sitten päävalmentaja, vieläkö malttaa olla katsomatin klippejä vai vieläkö lähdetään katsomaan? Kyllä tässä koko viikkohan
tässä pitää työskennellä kovaa, ettei tässä. Lomaillaan sitten ensi viikolla ja otetaan ehkä vähän remman. Kyllä, kyllä. Ja kuulostaa siltä, että tässä on huomenna tulossa hyvä yleisömäärä tänne keskustelemaan. Ei mitään kovaa kannustusta ja katse kohti ylös. Kiitos. Hyvä, kiitos.